Tervetuloa Nordicin koulutuksiin talvella 2023-2024. Pidämme live-koulutuksia sekä Helsingissä että Tampereella. Koulutuksen idea on yhdistää käytännön tasolla asiakaskeissien kautta aihealueita, joissa yhdistyy samalla ammattilaisten työkaluna käyttämät funktionaaliset testit sekä geenitestit. Näin saadaan mahdollisimman yksilöllinen kuva asiakkaan tilanteesta, ja tämä yksilöllinen tilanne, fenotyyppi yhdistettynä yksilölliseen hoitoon antaa parhaan mahdollisen kliinisen hoitotuloksen. Tätä yhdistelmää Nordicilla kutsumme nimellä test pairing, eli valitaan ne parhaat mahdolliset tilanteeseen sopivat funktionaaliset ja geenitestit. Koulutuksissa kouluttajina toimivat 3 Nordic-ammattilaista, joilla on pitkä käytännön asiakastyökokemus, joissa he hyödyntävät omaa kokemusta, taustaansa, osaamista sekä Nordicin funktionaalisia ja geenitestejä. Aloitamme ensimmäisellä moduulilla maanantaina 11. joulukuuta, jolloin Niina Suni kouluttaa aiheesta hormonit, hedelmällisyys ja terve raskaus. Ja tässä koulutuksessa muun muassa käytetään hyödyksi Nordicin testejä DATS-hormonitesti, DNA-estrogeeni ja Crowbaby. Sitten jatkamme perjantaina 26.1., jolloin Voutilaisen Hanna kouluttaa aiheesta homealtistus ja myrkyt. Tässä on testeinä orgaanisten happojen testi, Mycotox ja DNA Health. Sitten kolmantena perjantaina 8. maaliskuuta Ampliasta Jani Somppi kouluttaa aiheesta mieli, stressinsieto, väsymys ja uupumus. Ja näiden keissien taustalla on käytetty testejä Adrenal Stress, DNA Mind ja DNA Health. Lue lisää nettisivuilta koulutuksista ja ilmoittaudu mukaan.